Romako-hanke tukee pääkaupunkiseudun aikuisia romaneita ammatillisen tutkinnon suorittamisessa sekä työ- ja harjoittelupaikkojen saamisessa. Romakon Tamara Åkerlund ja Ramona Schwartz keskustelivat kanssamme yli 500 vuotta Suomessa asuneen romaniväestön haasteista työllistymisessä, romaneihin kohdistuvista ennakkoluuloista sekä rasismista Suomen historiassa ja nykyään, sekä mahdollisista askeleista eteenpäin jokaisen meistä osalta. Elämmekö maassa? jossa romaninuoren opiskelu voi jäädä kesken, koska hän ei nimensä ja taustansa vuoksi kelpaa edes työharjoitteluun. Emme näe näistä aiheista juurikaan keskustelua Suomen valtamediassa. Suurin syy ennakkoluuloihin on tietämättömyys. Ja tässä koitammekin jo omalta osaltamme sitä murtaa kysymällä välillä fiksuja, välillä tyhmempiä kysymyksiä, joihin kuitenkin saimme aina loistavia vastauksia Tamaralta ja Ramanalta. Saadaan ääni ja video. Se on. Niin, me unohtaan. ei meillä oli yksi projekti, jossa meidän iso kamera jostain syystä ei äänittänyt ollenkaan. Ja sitten me koko ajan niinku ja alettiin video uusiksi ja lopetettiin video uusiksi ja sitten arnioitu käsin käsin, käsin. Niin varmaan 20 eri klippiä matchaan audiot niin lukemalla huulia. Että ja, ja mitä taito. audiota pitää arvata vaan. Pitää. Eli tekeekö se taputus sit sen, että se lähtee käyntiin vai? Niin taputuksessa me voidaan nähdä, että milloin kädet osuu yhteen ja sitten on ääni raidassa, tommonen piikki. Ja sitten me ne mm. käytännön mm. juttu tähän alkuun. Mut joo, mm. voitaisiin varmaan, kuten puhuttiin, niin aloittaa siitä, että jos te haluatte lyhyesti esittäytyä ja sitten kertoa tästä hankkeesta ja yleisesti, että mitä te täällä te, teette. Joo. Mun nimi on Tamara Okkerunt ja mä oon tosiaan Romako-hankkeesta asiantuntijana ja, ja tota, tämän Stadin A on kanssa yhteystoteutuksessa, OKM on rahoittaja ja Diakammattikorkeakoulu hallinnoi tätä hanketta. Ja mä oon Ramona Svarts, mä oon opiskelija kolmannen tai niin kuin viimeisen vuoden opiskelija ja mä oon tässä hankkeessa työharjoittelussa, mikä kuuluu tähän kouluun. Ja mä oon saanut olla tässä kuukauden ja sit mä oon vielä toukokuun loppuun asti tässä mukana. Okei. Kertoisitko vielä tarkemmin, että mitä Romako-hanke on, mitä, sen, Joo. mitä, se sisältää, mitä te yes. teette? Meillä on oikeastaan kaksi kärkeä tässä, eli ihan mm, paikallisesti, eli Uudenmaan alueella autetaan toisen asteen romani romaneita toisen asteen opiskelijaksi. Ja siinä tosiaan Stalin niin A on myöskin sit mukana, että meillä on semmoisia ohjauskeskusteluita, jossa opinto on mukana ja katsotaan vähän, mitä jatkuvassa haussa on sillä hetkellä haettavissa, koska meidän opiskelijat on aikuisopiskelijoita, niin useimmiten haetaan sit jatkuvassa haussa tai oppisopimuksessa haussa, tai rekrykoulutuksia ja tällä tavalla. Meidän opiskelijat opiskelee ihan tavallisissa ryhmissä siitä jokin, mutta ehkä vähän sponssataan niitä ja repataan niitä sitten ja haetaan yhdessä niihin kouluihin. Ja sitten meillä on myöskin tämmöinen positiivinen asia, mikä ei ehkä lukenut meidän hankesuunnitelmassa, mutta tosi paljon romaneita ihan valtakunnallisesti halukkaita päässä korkeakouluun. Ja esimerkiksi tänään on pääsykoetreeni Teamsin kautta. Ja edellisessä yhteyshaussa pääsikö nyt 10 vai 11 romanitaustaista ihan tänne Tiakkiin opiskelemaan. Eli ne on tuottanut myöskin tulosta. Ja meillä on tällä hetkellä noin reilu sata opiskelijaa tai, oppilaksi, tai opiskelijaksi pyrkiviä romanitaustaisia henkilöitä meidän, meidän asiakkaana. Että tämä on se meidän ykköskärki. Ja sitten on tämmöinen toinen kärki, eli työantajapooli, joka on hakupalvelu johon me ollaan kutsuttu valtakunnallisesti työnantajia liittymien mukaan. Siellä ei tarjota mitään valmiita työpaikkoja, vaan työnantajat ilmoittaa itsensä sinne, että romanitaustaiset henkilöt ovat vähintäänkin neutraaliasemassa neutraali sitten, kun haetaan esimerkiksi harkkapaikkoja tai tettipaikkoja tai ihan työpaikkoja. Onko se niin, että äh, vaikuttaako sitten tämä hetkellä työnhaussa vahvasti se romanitausta – me, meillä oli tämmöinen taustasta riippumatta kampanja ja SEK-mainostoimisto oli siellä mukana ja he teetti tämmöisen talouskyselyyn. Ja tota, kyseltiin sitten, että, että onko romanit niin kuin yhdenvertaisessa asemassa ja sieltä tuli siis ihan vastauksissa, että, että tota, eivät palkkaisi romania ollenkaan, 5 prosenttia vastasi näin. Ja, ja sitten kyllä siellä ihan tunnustettiin se, että eivät ole yhdenvertaisessa asemassa. Helsingissä työnimikampanja joskus aikaisemmin lähti semmoista niin kuin ajamaan takaa, että, että olisi tämmöinen nimetön, oliko se nimetön? Niin työhakemus, että, ei, että siinä ei olisi niin kuin nimeä. Eikö se ollut jotenkin niin? Voi hyvin olla, mutta ei, ei jäädä siihen Anony, kiinni. Joo, ja, anonyymi rekrytointia, anonyymi rekrytointia, mutta sitten viimeistään kyllähän haastatteluvaiheessa esimerkiksi sun tausta jollakin tavalla saattaa tulla ilmi. Ja tota, joka paikassa sitä anonyymi rekrytointia ei, ei pidetä esimerkiksi. Jep, mä, mä luin jossain Ylen, Ylen artikkelista, että esimerkiksi oli ollut tämmöinen kokeilu, missä todella nimekkäät ja tavallaan pitkän tausta omaavat suomalaiset tai mediahenkilöt, mediahenkilöt. Se no, Tuo, se, se työnimikampanja. Oli Tuomas Enbunske ja Jari Sarasvuo, jotka oli niin kuin, laittanut omat CV:nsä ja kaikki, kaikki omat työkokemuksensa, mutta sitten muuttanut sen nimen sellaiseksi, että Kosta romani taustalta, jolloin lähetti varmaan, oliko se Tuomas Enbunske lähetti 20 hakemusta eikä saanut yhteenkään mm -hmm. edes vastausta? Mm -hmm. Joo, kyllä. Siellä oli neljä, neljä julkisuuden henkilöä ja vähän muokatuilla se ei vielä haki, mm. haki sit töitä ja yksikään ei saanut töitä. Onko sitten... Mm, millä tavalla tämä sitten heijastuu esimerkiksi niin romani tavallaan kotoutumiseen Suomessa? Tai kotoutuminen on ehkä vähän huono, huono termi, mutta voisi kuvitella, että se, että tuntee olevansa osa sitä yhteiskuntaa ja tuntee, että se yhteiskunta haluaa ottaa vastaan, niin on aika vaikea herätellä sellaista tunnetta, jos 5 prosenttia sanoo ihan suoraan, että ei palkattaisi, jos on Niin, mä en tiedä, mitä se tuolla kotoutumisella haet. Me ollaan oltu jo yli 500 vuotta Suomessa, Niinpä. eli ihan ei enää maahanmuuttajia olla. Ja tota, meidän, meidän tota, sukulaiset on ollut sodissa mukana, sun muuta vastaavaa, että ihan siellä yhdessä rintamalla ollaan taisteltu ja mukana oltu. Ja sitten ehkä semmoiset stereotyyppiset, että romanit ei tee töitä, niin sehän ei voi pitää paikkaansa missään nimessä, että mitä me, miten me määritellään se, että, että, roman, niin kuin, että tehdään töitä. Et silloin tuommoisessa niin se aikakausi, kun romanit esimerkiksi kulki. Niin, ja heillä ei ollut vaikka vakituisia asunpaikkoja. niin sehän tarkoitti sitä, että ne joutuivat tekemään tai teki maatiloilla töitä ja, ja, ja oli auttamassa siellä niinku sitten vaikka pääväestön ihmisiä, mutta ehkä semmoista työsopimusta ei sitten välttämättä mm. ollut. Et se, miten me määritellään täl, niinku se, että et mikä se työpaikka on tai työ, niin jos ei ole virallista periaatteessa paperia siitä, mutta ikänsähän romanit on joutunut työtä tekemällä. Te, niin kuin hommaamaan leipänsä ja hankkimaan elantonsa perheen eteen. Sanoisitteko te, että Suomi on yleisesti ottaen rasistinen tai ei-vastaanottavainen maa romaneja kohtaan? Joo, oletteko te nähnyt tässä jotain tavallaan muutosta? Koska tavalla te olette esimerkiksi tällaisessa hankkeessa mukana, mikä selkeästi sellaiseen tähtää, että päästään yhdenarvoisempaan tilanteeseen? No mä sanoisin niinku joo ja ei, koska – ja tässä voin vaan niin puhua omasta puolesta, että, että on käynyt niin kuin hyvin, että on, on saanut töitä ja on, opiskellut ja niin kuin näin. Mutta – sitten kun mä kuuntelen taas niinku muiden tarinoita, niin siellä tulee semmoisia niin kuin järkyttäviä juttuja, niin kuin että, että mä mietin, että eletäänkö me silti niin kuin samassa maassa. Mm. Että, että se on niin kuin jotenkin, että, että kaikilla ei ole sitä samaa niin kuin tunnetta tai kokemusta, niin sehän kertoo sitten sen, että jotain tässä yhteiskunnassa on pielessä. Mm. Mm. No ehkä tällä hetkellä paperilla tämmöinen yhdenvertaisuus on tosi hienosti laitettu, mm. mutta käytäntö on sitten varmasti eri. Ja jos katsotte Suomen historiaa, niin ihan valtion tasolla Romanit on saanut ihan, ihan syrjiä mm. niin historiassa. Et Se olla, on ollut, ollut laillista kyllä. olla ottamatta kyllä. Töihin. Joo, ja, ja romaneita on saanut, ja on saanut, kyllä, ja paljon, että on ollut ihan ja hirttolajit sun muut mm. siellä voimassa, että kuka yhtään tietää sitä historiaa, niin, niin tunnistaa sen, että olemmehän me siitä ajasta jo päässeet niin kuin sitä, eteenpäin. Sitä ei muuten varmaan moni, moni tiedä. Niin haluatko nopeasti käydä sitä läpi? Esimerkiksi selittää tätä hirttolajia? Äh, no mäkään en ole ihan sitä mm. niin, kuin niin varmasti tutkinut, mutta jos mä nyt oikein olen ymmärtänyt, niin jos ei romaneilla ollut vaikka tämmöistä äh, vakituista asunpaikkaa, että oli niin sanotusti kirjat – kirjat jonkun kodin niin kuin sisällä, niin sitten, sitten oli hirttolaki. Eli, mm. eli, se oli ihan niin sanotusti näin raakasti sanottu, että saunon taakse sai viedä. Mm. Et jos oikein on ymmärtänyt, en, en sano, että tämä on faktaa, mutta näin, näin on mun, mun ymmärtääkseni Joo. kyllä pitää, pitää ihan paikkansa. ja Lähti jostain, en tiedä mistä lähti liikkeelle, mutta 1600-1700-luvulla Suomessakin oli ihan täysin laillista. Joo, tapaa. mulla on sellainen muistikuva, että tai tästä voi löytää tietoa hakemalla, irtolaisuuslaista. Joo. Se, meillä on ollut laki, jossa irtolainen, ei ole vakituista kotia, Joo. niin hänet on, on, on saanut tehdä vaikka mitä sitten se on että mitä, mitä saa tehdä. mutta Kyllä ja, ja kirkon, siihen aikaan vielä kirkon kirjoihin, mm. niin kun laitettiin lapsia ja niin poispäin, niin romanit ei aina välttämättä saanut sitä oikeutta. Mm. Et paljon on siitä historiasta päästy eteenpäin. Mutta ihan tämmöisten kyselyiden ja tutkimuksien kautta esimerkiksi, niin romanit on ne kaikista syrjityin, eli kaikki muut vähemmistöt esimerkiksi voidaan haluta naapureiksi, mutta, mutta ei romaneita. Kyllä. Onko sitten, mm, onko äh, kuinka tyypillistä, että tai miltä, miltä näyttää tällä hetkellä romanin, romanien koulutustilanne Suomessa? Onko kuinka tyypillistä, että on varmaan tyypillistä, että käy peruskoulun, mutta onko sitten toinen aste jo sellainen, että sinne, siis, siinä alkaa näkyä vahvempaa vinoomaa, että ei esimerkiksi pääse, pääse lukioon? No meidän tämmöiset tutkimuksethan, ne on niin. aika vähän vanhoja jo, niin. mutta tuota, jo edellisissä on suurin piirtein noin kymmenen vuotta vanhoja, niin kyllä toisen asteen koulutus alkaa olemaan jo ihan semmoinen, että, että se ainakin hankitaan. Ja tota, koulutustaso kuhisten nousee ja se kertoo esimerkiksi siitä, että meillä on ihan kauheasti niin kuin, tulijoita vaikka tuonne mm -hmm. tota, Mutta toki meillä se historia siellä koulutustasolla ei ole yhtä pitkä kuin vaikka pääväestöllä. Ja, ja se kertoo justiin siitä, että esimerkiksi tuommoisen, niin että ei ole ollut niitä vakituisia asuntoja – ei ole ollut sitten, että jos on haluttu käydä vaikka kouluun, niin, niin tota, siihen on joutunut tekemään paljon enemmän sit töitä, että jos ei sun luopakituista asuntoa vaikka. Mm. Perheet on joutunut jättää vaikka sitten maatilojen hoitoon lapsiansa, jos ne on halunnut kouluttaa lapsensa sun muuta vastaavaa. Että tota, kyllä hyvinvointi ja asunnot ö, on sen sallineet ja että koulutustaso on noussut ja kyllähän romaniperheet siihen kannustaa lapsiaan. Kyllä, että Kouluttautuminen on kuitenkin sellainen, että halutaan päästä Joo. kouluttautumaan ehdottomasti. Ja sitten tuosta vielä, että, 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 että niin kuin nuorilla on niin kuin tavallaan sellaisia haaveita ja unelmia, että ne haluaa opiskella ja ne haluaa mennä elämässä eteenpäin. Mutta sitten kun on ollut tässä hankkeessa mukana, niin on nähnyt myös sen, että, että oliko se näin, että jollain jäi sitten se se koulu myös kesken mm -hmm. sen takia, että ei saanut niinku harjoittelupaikkaa. Mm -hmm. Niin musta se on niinku hirveetä, että et jos sulla on motivaatiota ja haluaa pyrkiä eteenpäin, ja sit sun koulu keskeytyy sen takia, koska sä et vaan yksinkertaisesti saa harjoittelupaikkaa ja ne harjoittelut on osana sitä, sitä koulua. Että ilman niitä ei tavallaan sitten saa niitä papereita ulos. Niin se on ikävää. Onko... Mm, teillä sitten, onko tätä tavallaan työnantajien nihkeätä asennetta tai ennakkoluuloja, onko se näkynyt, onko niissä näkynyt jotain muutosta? Tämä työnantajapuuli varmasti nyt on yksi aika iso juttu, joka vietää asiaa eteenpäin. Ja mun mielestä, onko teillä jotain tosi, tosi suuriakin työnantajia oli jo sieltä? Vantaan kaupunki esimerkiksi taisi olla siellä. Joo, Vantaan kaupunki oli yksi ensimmäisestä ja tota, Helsingin kaupunki on siihen tullut mukaan. Espoon kaupunki. Ja sitten meillä on myöskin ollut opinäytetyötä tekemässä opiskelijat ja he on haastanut oikein valtakunnallisesti eri seurakunnat mukaan. Ja jos nyt muistan, en sano tarkkaan lukua, kun en muista, mutta, mutta, ihan on käsivarresta niin kuin tänne alaspäin seurakunnat tullut sinne mukaan. Että kyllä meillä työnantajapuoli on liittynyt mukaan, mutta sanotaanko näin, että se ei ihan kauheasti, että ei mm -hmm. niinku mitenkään hirveän niin ruuhkaa siellä ole, että tota – ja sinne on tosi helppo liittyä, että kuka tämänkin nyt kuulee ja, ja mahdollisesti niin kokee – piston sydämessään, niin www.tia.romahkotyönantajapooli, niin sinne vaan. Se on aika yksinkertainen lomako, minkä pystyy sinne täyttämään. No niin, se on hyvä tietää. Mm -hmm. Onko teillä tästä äh, – työllistymisessä tai työnhakuvaiheessa syrjimisestä jotain omakohtaista kokemusta? Ei. Niin kuin mä sanoin tuossa, niin mulla on käynyt tosi hyvin, että mä oon mä on aina niin kuin saanut töitä sieltä, mistä mä oon hakenut. Tai oikeastaan en ois hirveästi hakenut, että ne on vaitenkin aina avautunut mulle ne työpaikat, että, että mulla ei ole tästä niinku... No mun täytyy vähän sanoa, että mulla on vähän samalla lailla kuin Ramonalla. Mä oon oikeastaan tuommoisesta 15 asti tehnyt jotakin töitä ja tota, saanut yleensä työpaikkoja. Mutta sitten on taas esimerkiksi opiskelijavaiheessa hain, hain tota työharjoittelupaikkaa, hmm. niin ilman muuta opettajaa esimerkiksi, niin en, en olisi saanut harjoittelupaikkaa. Ja kyllä sä, kun sitten kohtaat sitä semmoista rasismia – vaikka ei sitä aina ääneen sanottu, että mistä se johtuu, niin kyllä sä opit tunnistamaan, että tota, mikä johtuu mistäkin. Onko sitten tavallaan vaikka, vaikka jos joku pääsee töihin, niin onko tällainen rasismi jossain, jossain tavalla, jossain määrin niin kuin osa sitä työelämää? Et en, no, en, usko, että täällä, täällä Diakissa varmaankaan on, mutta onko teillä tai onko teillä sellaista kokemusta, että joku teidän, teidän läheinen – on vaikka työympäristössä kohdannut ää, eri, arvoista, käytöstä? No mun täytyy sanoa, että mulla on ollut tosi hyvät työ, työpaikat. Ää, mä oon ollut Helsingin kaupungilla Pukimäen kaaren peruskoulussa, te ollut siellä töissä ja Leena Hiilas rehtorille terveisiä. Niin oli tosi, tosi hyvä tota, työnantaja ja pomo ja koin semmoista, että tota, olen ihan yhdenvertaisessa asemassa kuin, kuin, kaikki muutkin. Ja diakkihan nyt on sitten myöskin ihan, ihan oma luokkaansa. Mutta ehkä silloin, kun tein seuren kautta tämmöistä keikkaa mm. ja sitten kun menin aina vaikka opettajan huoneeseen ja esitteli itsensä, että, että, olen tulossa tänne nyt sijaistamaan sun muut vastaavaa, niin kyllähän sä pystyit jo periaatteessa lukemaan, mitä siellä, siellä ihmisten ajatuksissa luki. Ja tota, olin kerran tämmöisellä tai tämmöisellä maahanmuuttajaluokassa, sanotaanko nyt valoluokiksi? No kumminkin, eli, tota, siellä oli juuri semmoisia lapsia ja nuoria, jotka oli just tullut Suomeen. Ja tota, puhuin heidän kanssaan englantia ja, ja opettaja ihmetteli hän, että ai, ai, säkin osaat englantia. Ja, ja sieltä tuli välillä semmoisia töksäytyksiä, että sä aina osasit niinku, se niinku yhdistää, että mistä, mistä hänen niinku semmoiset ajatukset johtuu Ja kyllä mä sanon mun työkaveri, Sanoiko se noin vuoden jälkeen, niin sano mulle kerrankin, että siis joo, kyllä sä oot muuttanut mun asenteita, että mä oon aina luullut, että, että romanit ei tee töitä ja, ja hänen vanhemmat ja isovanhemmat puhuu ihan tälleen kotona. Ja sitten just siinä, siinä koulussa sattui olemaan myöskin romanitaustainen vanhempi, vanhempi nainen ollut tehnyt varmaan joku yli kymmenen vuoden tota, työuraa ja sitten sattui vielä olemaan myöskin tettiläisenä ja romanipoikasiin samaan aikaan, niin sitten mä sanoin, että niin, että suhteessa niin ihmismäärää niin tällä hetkellä tässä koulussa niin romanit on ehkä niin <laughs> määrällisesti, määrällisesti työ, niin täällä enemmän töissä kuin sit vaikka jotkut muut vähemmistöt, että tota, se on vähän jännä aina sitten ja kiva, siis mä ajattelen näin, että meidän omalla käytöksellä me pystytään murtamaan niitä ennakkoluuloja ja esimerkillä. Mutta se, että pystyykö vaikka pääväestön tyyppi ajattelemaan, kun se aamulla herää, että mä lähden töihin nyt murtamaan ennakkoluuloja. Niin jos se ei ole tavallaan, jos niistä ei ole omassa elämässäni aktiivisesti mm. haittaa itselleen, mm. niin helposti tulee se olo, että huomaako niitä, että niitä edes on olemassa, mm. jos niitä joudut kohtaamaan itse. Jep. Ja tota, no, de, David Hume kirjoittaa um, moraaliteoriassa niin, että se on pitkälti taiteen ja taiteellisten kokemusten ja informaation kautta, mitkä on, millä, mitkä on se, että voidaan, se väylä sille, että voidaan nähdä toinen ihminen ihmisenä. Niin, niin sitten ihmiset, jotka, joilla ei ole paljon kontaktia vähemmistöjen kanssa, niin ne, ne ennakkoluulot on se ainoa tapa, jolla sen ihmisen näkee. Ja sitten mitä enemmän tietää, niin sitten ne ennakkoluulot häviää. Niin mua kiinnostaisi tosi paljon kuulla teidän kuvaukset siitä, millä tavalla tai minkälainen romanikulttuuri on, millä tavalla se, millä tavalla vaikka teidän Päivittäinen elämä varmasti aika pienillä tavoilla, mutta millä tavalla se eroaa esimerkiksi suomalaisen muun niin kuin kantaväestön valtaväestön. Esimerkiksi, valtaväestön, kulttuuriin? Ja millä tavalla ehkä myöskin arvot eroaa? No, mä sanoisin niin kuin näin, että romanikulttuurissa on tosi paljon samoja asioita, mitä on ollut ihan valtaväestöllä, jos mennään niin kuin tyliin vaikka 50 vuotta. 60 vuotta taaksepäin, niin tosi paljon niin kuin samoja asioita, että, että me ollaan yhteisöllisiä, niin kuin on ollut niin kuin muutkin ihmiset. Hmm. Ja, ja vielä tänä päivänäkin on, niin kuin, on perheitä ihan valtaväestössä, jos, jotka pitää huolta myös isovanhemmista, jotka asuu lähellä tätejä, serkkuja ja niin kuin näin, että lapset on paljon yhdessä. Ja niin kuin näin. Se on ehkä se yksi yksi juttu, mikä meillä on säilynyt tänne asti. Toki myös meillä on sitäkin niin kuin, ehkä vähän, niin että ihmiset on muuttanut, saattanut muuttaa, että ehkä enää se mummo ei asukkaan siinä ihan niin kuin naapurissa niin kuin ennen, et, et siinäkin, mutta silti pidetään yhteyttä ja, ja niin kuin huolta toinen toisistamme. Se on yksi sellainen asia, mikä, mistä koostuu meidän kulttuuri ja, ja siinä arjessa, vaikka me tehdään töitä, ihan niin kuin eletään silleen ihan samanlailla sitä arkielämää, herätään aamulla, lähdetään töihin ja näin, mutta myös pidetään huolta, että soitetaan päivittäin, vaikka mä oon esimerkiksi mun äitin kanssa päivittäin puhelimessa ja niin kuin näin, että se on tosi tiivistä se elämä myös niiden muiden perheenjäsenten kanssa. Mm. Joo, perhe on tosi tärkeä ja tota, mä sanon ehkä näin, että... Romaneiden ehkä semmoinen arvokäsitys, jos mä nyt oikein ymmärtänyt niin pääväestön, niin ehkä semmoinen arvokäsitys on, että tosi hyvä koulutus ja, ja sitten työura on siellä, siellä, myöskin kärkipäässä ja sitten ehkä tulee perheet ja mm. ei, en sano, että kaikilla näin, mutta niin suurin piirtein näin, mutta, mutta romaneille se on, niin perhe on tosi tärkeä. Ja, ja sitten siitä seuraavat tulee vasta niin sitten, että vaikka ne on tärkeitä asioita, mutta perhe on se ja perheen hyvinvointi on tosi tärkeä. Tota, mutta muuten eletään aika, aika samanlaista arkea. ehkä se ei liity kulttuuriin, mutta suurin osa varsinkin Suomen romaneista on myöskin kristittyjä ja uudesti syntyneitä. Eli tämmöiset hengelliset tila, tila, tilaisuudet ja, ja tämmöinen niin kuuluu myöskin tosi vahvasti sitten sellaisten romaneiden arkeen. Mm. Ja sieltä tulee tavallaan myös se, sitten arvo pohja mm. sieltä niistä kristillisistä arvoista. Osaatteko te sanoa, kun meillä oli just eduskuntavaalit, ää, missä määrin, tämä on, on ehkä tyhmä kysymys, mä pahoittelen etukäteen, että on tyhmä kysymys, mutta missä määrin ää, niin romanit on aktiivisia Suomen politiikassa? Meillä ei taida olla yhtään romani ja ainakaan tällä hetkellä, mutta onko, varmasti on, mutta kertokaa teidän omasta näkökulmasta, että millä tavalla romanto on erityisesti kiinnostuneita Suomen politiikasta ja onko, jotain, onko ehkä jotain tyypillisempää taipumista joko oikeastaan tai vasemmista suuntaan, joko sitten arvoissa tai talouskysymyksissä? Me ei oteta näihin, näihin arvoihin tämmöiseen, että kumpaankaan me, me kallistutaan, mm. niin me ei oteta siihen kantaa. Mutta siis olihan meillä nyttenkin romanitaustaisia, mm, niin kuin, että olivat hakeneet sinne, mutta eivät päässeet. Mm. Että Walfrik Åkerlund ja oliko Jeppe Isberg ja… ja. Joo, joo, kyllä. Et, et kyllä ehdokkaat oli, mutta, mutta ei sitten ihan sisälle asti päässyt. Ja tota, ainahan tämmöisiä romanipoliittisia vaikuttajia on ollut. Esimerkiksi Miranda Vuolasranta on ihan varmasti, kuka on yhtään politiikassa ollut ja, ja tämmöisissä, niin, niin yksi yks semmoinen tunnettu nimi. Ja tota, tehnyt esimerkiksi sitten ihan niin kuin EUn sisälläkin paljon Paljon töitä ja romaneiden eteen varsinkin ajanut heidän asioitaan. Että totta, kyllä niitä on, mutta totta, ei ehkä siinä määrin, missä sitten muita edustaa. Ja, ja sitten sanotaan näin, että kyllä me niinku äänet, pidetään äänestystä mm. niinku tärkeänä. Mm. Että, tota, ja niinku varsinkin niinku tänä päivänä ehkä kun ymmärtää, mitä enemmän sä ymmärrät. Mm. Ja ymmärrät oikeasti sen, että, että sä voit vaikuttaa niin se on tullut myös meille niinku tärkeäksi, että me otetaan kantaa niihin, koska siellä päätetään niinku me, meitä kaikkia koskevia niinku asioita. Niin myös sit se, että mä oon itse saanut tota äänestää, niin mä voin sillä tavalla vaikuttaa siihen omaan tulevaisuuteen. Kyllä. Ja nyt esimerkiksi justiin vaalien alla, niin kyllä Facebookia kun seurasi, niin kyllä romanit siellä aktiivisesti vaihteli mielipiteitään, että kuka on se, ketä äänestetään, että – Kyllä sitä kiinnostusta löytyy. Joo. Entä Arne on kysyä tuosta kulttuurista. Ää, miten te näkisitte, minkälainen on ehkä... jos tota En tiedä, voitteko sitten puhua tämän laajan väestön niin puolesta, mutta minkälainen on romani-väestön ehkä suhtautuminen muihin Suomen vähemmistöihin. Et mä voisin kuvitella, että esimerkiksi vähän niin kuin mä alussa puhuin kotoutumisesta, mikä on sääntö, mikä on tullut pinnalle, koska meillä on ollut ihan valtava määrä suhteessa aikaisempi vuosia niin valtava määrä maahanmuuttajia viime vuosina, ja ne on helposti vienyt paljon keskustelua, kun puhutaan vähemmistöistä, että puhutaan maahanmuuttajista. Ja onko sitten niin, että se on ehkä vienyt, vienyt sitä mm, valokeilaa tai sitä huomiota pois, romaanivähemmistön asioista. En, en osaa tuohon vastata, mutta se niin alkuperäinen kysymys oli, että osaatteko te sanoa, että millä tavalla muihin Suomessa vähemmistöihin tyypillisesti suhtaudutaan? Ai että niin kuin miten romanit suhtautuu muihin vähemmistöihin mm. vai niin, esimerkiksi maahanmuuttajiin? Esimerkiksi joo. No... En tiedä nyt tietenkään kaikkeen, kaikkeen puolesta puhua, mutta tota, varmaankin ihan samalla tavalla kuin kaikkiin, kaikkiin muihinkin. Olen itse tehnyt aika paljon justiin tämmöisissä valoluokissa ja, ja tämmöisissä maahanmuuttajataustaisten kanssa, nuorten kanssa töitä, lapsien kanssa töitä. Ehkä me pystyn vaikka samaistumaan sitten heidän vähän semmoiseen temperamenttiin ja semmoiseen sosiaalisuuteen hmm. aika, aika tota pitkälle. Ja useimmissa, varsinkin länsimaista tulleista, niin heillä on paljon samanlaisia semmoisia esimerkiksi kunnioitus, kunnioitusaikuisia kohtaa ja semmoinen autoriteetti on siellä vielä, vielä tietyllä tapaa olemassa, että ehkä pystyn sille monesti sit kohtaamaan vaikka semmoisia lapsia ja nuoria varmaan luonnollisemmin, voisiko sanoa. Niin, ja kyllä se niin kuin, Just kun toimii tai työskentelee nuorten ja lasten kanssa, niin kyllähän se luottamus syntyy paljon helpommin, kun ne näkee, että itse on erilainen, he kokee olevansa erilaisia, niin sitten tavallaan me ollaan samassa veneessä. Ja se luottamus syntyy niin kuin tosi nopeasti, kun taas sitten että jos olisi vaan, niin kuin, että he kokee myös sen, että heitä ei niin kuin ymmärretä. Ja sitten tavallaan, että me puhutaan niin kuin semmoista niin kuin samaa ja ymmärretään toi, toinen toisiamme. Yksi semmoinen tapa, millä varmasti lähes jokainen suomalainen on ollut jossain kontaktissa, on se, että romanit pukeutuu pitkälti eri tavalla, niin teidät pystyy tunnistamaan, mm. mutta ei varmastikaan ymmärretä, että, että mistä syystä tai mikä, mikä se järki siinä on. Että on esimerkiksi heitetty sitä, että se on ö, rajoittavaa. Meillä on Suomessa ollut pitkä tämmöinen... Niin kuin, vapauksien ö, lisäämisen mm. kulttuuri, niin sitten ehkä kaikki mahdollinen vapauden rajoittaminen nähdään pahana. Se on ehkä eri keskustelu, mutta kiinnostaisi kuulla siitä, että, että ö, miksi, mi, miksi te ö, pukeudutte sillä mm. tavalla, mitä pukeudutte? No, ketä se rajoittaa? Niin kuin, ö, Musta tuntuu, että semmoiset ihmiset, joita se ei koske hirveästi, ne pitää sitten ihan kauheita meteliä. Niinpä. Ja tota sitten ihmiset, jotka niinku itse kokee sen ihan ok, niin – niin ne miettii, että, että miten tämä kuuluu sulle, että, että, se ei ole sulta pois. Mutta sanotaanko näin, että romaneiden vaatetus esimerkiksi sitten, kun mä päässään taas tuonne vanhaan aikaan, niin se ei ole ihan hirveästi ollut erilainen kuin sitten vaikka pääväestön. Että miehet on pukeutunut vähän semmoiseen vanhan ajurin miehen tämmöiseen pukuun ja, ja että niillä on ollut huiviin päässä ja essuusun muut vastaavaa. Ehkä hyvinvointi on nyt sitten tätä samettia tuonut tähän tähän enemmän ja bling blingiä, eli ollaan muodissa mukana. Ja, ja, tällä tavalla, eli se ei ole ihan kauheasti sieltä, sieltä niin pompanut esille, mutta toki nykyajan pukeutuminen varmasti niin kuin herättää mielipiteitä. Ja sitten ne stereotyypit, että valtio maksaa meille nämä puun. Niin mulle ikävä kyllä ei ainakaan maksa, että olisi kiva, jos tämmöinen joku on, niin tota, voisi tulla mullekin maksamaan. Mutta en mä tiedä miksi. Ei, ei, en mä nyt osaa sitä silleen perustella, mutta se kuuluu, kuuluu tähän pukeutumiseen. Toki mä sanon näin, että vaatteet ei kestää meistä niin kuin romania, mm. että se on sydämen asenne. Se on ne kauniit käytöstavat, mm -hmm. mutta tota, tällä tavalla myöskin mä koen, että se on mun osa identiteettiä. Että se, että mun pitää muuttaa itteeni e, ihan nyt sitten sen takia vaikka, että joku toinen hyväksyy mut. Mun täytyy muuttaa vaikka tukan väriä tai sitten mun vaatetusta. Niin, mutta täytyy muuttaa mun kokonaan muitteeni. Niin tota, ei se ehkä tunnu ihan kivalta mm. tai hyväksyttävää. Eli jos mä saan kiinni, te olette tässä jo pari kertaa kuvaillut sitä, että jos ää, pitäisi tosi lyhyesti kuvailla, että mikä teidän kulttuurin ää, pohjana on, niin on se, että meillä on esimerkiksi 50 tai 100 vuotta sitten ollut tietynlaista, sitten meillä on tapahtunut ää, muutosta ja meillä te olette pitänyt tietyllä, tietyllä, tavalla siitä yhteisöstä kiinni samalla, kun meillä asuu ihmisillä vanhemmat toisilla paikkakunnilla ja niin edespäin. Ö, että tämä on, se, tämä on se pohja. Eli jos haluaa oppia teidän kulttuurista enemmän, niin kannattaa lukea Suomen kulttuurista. Joo, histi, kyllä joo. Ja kyllä mä sanon, että vähemmistöthän muuttuu aina vähän hitaammin kuin pääväestö hän yleensä on siinä muutoksessa nopeammin mukana mm. ja vähemmistö tulee sieltä sitten vähän perässä. Ja ehkä mä ajattelen näin, vaikka romanikulttuurissa, niin, niin sitten niissä meidän niinku, mm, ehkä niistä vanhoista perinteistä kiinni pitäminen on monesti sen vähemmistön liima. Mm. Että et jos heti lähdetään muutokseen ja murrokseen mukaan, niin tota, se kulttuuri ehkä myöskin sitten saa vähän semmoista sokkiterapiaa. Mm. Eli tota, pyörät pyörii. Muuten pyörii hitaasti ja ajattelen silti näin, että hyvä on pitää joistakin mm. asioista myös kiinni. Kaikki muutos ei välttämättä myöskään tuo kaikkea hyvää mukanaan. Se on juuri näin ja mm. siis on ihmisluonnon mukaista lähtökohtaisesti vastustaa muutosta. Tämä on aika uusi tilanne, missä me ollaan nyt, jossa me ollaan jotenkin onnistuttu se kääntämään meidän päässä niin, että muutos on aina, aina hyvä. että halusin tämän heittää ilmaan, en tiedä, onko kenelläkään tuo mitään lisättävää. Mutta. Ja, mutta se on ihan totta. Ja silti niin niin Tamara sanoi sitä, että, että vähemmistöt niin kuin tulee hitaasti siellä hmm. muutoksessa niin kuin mukana, mutta että, että – nämäkin niin kuin tavallaan uudistuu, niin kuin, että sit otetaan sitä hyvää. Just esimerkiksi sitä, että nyt kun ne pysyvät asunnot ja kouluttaudutaan ja mennään työelämään ja halutaan niin kuin luoda myös sitä omaa uraa ja, ja niin päässä elämässä eteenpäin. Että ei olisi vaan neljän seinän sisällä, mutta niin just se, että pidetään silti niistä tietyistä niin kuin asioista kiinni. Ja hyvinhän ne on niin kuin silti säilynyt, jos miettii, että ne on polvelta polvelle mennyt. Et kuinka monta polvea siellä on takanapäin? Niin. Ja sitten minusta ehkä tuntuu myöskin näin, että aina välttämättä pääväestö ei sitten myöskään huomaa vaikka sitä muutosta samalla tavalla kuin me huomataan yhteisön sisältä. Jos me kysytään vaikka meidän vanhemmilta tai heidän vanhemmilta, että no mitäs tämä romanikulttuuri tänä päivänä, niin nehän sanoo, että se on muuttunut ihan kauheasti ja hirveästi. Ja, tota, ja että ei ole enää sitä samanlaista ja, ja kaikki semmoinen vanhaa ei välttämättä ole sekään hyvää, mutta tota, heidän mielestään ollaan muututtu ihan kauheasti ja menty eteenpäin ja niin poispäin. Yksi tapa, millä vähemmistöt ö, pysyy, varsinkin sellaiset, joissa se kulttuuripohja on hirveän vahva, voidaan vaikka katsoa ortodoksi juutalaisia. Juutalaisuuteen tietysti liittyy vahvasti myöskin se, että minkälaiset ö, kynnykset on sille, että, voi, että siihen yhteisöön otetaan mukaan ulkopuolisia. Niin miten te kuvailisitte sitä, että Sanotaan vaikka, että koulussa on romanityttö ihastunut poikaan, joka on valta, valtaväestön ja todennäköisesti kulttuuri jotenkin ö, eroaa, niin millä tavalla se yhteisö ottaa vastaan ulkopuolisia tietyllä tavalla? No iät ja ajathan on ollut sellaisia mm. esimerkiksi pariskuntia, että ei se mitään, mitään, outoa ole. Ja tänä päivänä, jos sä esimerkiksi katot, kun nuoret liikkuu keskenään, niin sehän on yhä enemmän tämmöinen sekalainen joukko. Ja tota, eikä siinä mitään. Ei me odoteta sillä tavalla, että ulkopuolelta tulevat osa meidän kulttuurin ulkoa ja noudattaa niitä tapoja ihan täydellisesti. Mutta toki semmoiset säädölliset käytöstä ovat siltikin kuitenkin. Että, että tota, ja mä ajattelen näin, että nämä on ihan semmoisia vanhan kansan ihan perinteitä, esimerkiksi jos tullaan aikuisten eteen, niin ei kiroilla tai käyt, muuten käyttäydytä semmoisille sillä tavalla ronskisti, että siihen nyt ei tarvitse ihan hirveästi kulttuuriakaan, vaan ihan tämmöistä sivistystapoja. Hmm. Hmm. Mutta toivoisitteko te silti, että hän äh, tietyllä tavalla äh, teidän äh, toimintatapoihin, eikä sinänsä, koska sitten kun tämä yhteisö on, äh, läheinen ja linkittynyt, niin hän ikään kuin tulisi teidän, teidän luokse eikä vetäisi tavallaan sisältä pois. Koska tähän on toinen tapa, millä, millä siitä voi käydä niin, että se oma kulttuuri ja toimintatavat häviää, on että ö, ihastutaan niin kuin tähän ympäröivään ja unohdetaan ne omat arvot. Mä uskon, että ne on aika ee, juurtuneita niin kuin hmm. meihin, että että tota, et vaikka sitten jo, jotain asioita ehkä sitten niinku sen myötä häviäisi, mutta sitten tavallaan ne, ne tietyt semmoiset raamit, just niinku ne hyvät käytöstavat ja semmoiset, niinku, että mä uskon, että ne kumminkin niinku säilyisi. Ja, ja ajattelen sen näin, että se on ihmiskohtaista, että kuka sitten kokee, että on yhteistä, kun tullaan ihan eri maailmoista. Hmm. Että, että pystyykö sitä niinku jotenkin jakaa sitten niin kuin toisen kanssa, joka ei tavallaan tiedä yhtään mitään siitä ja niin kuin elää ihan eri tavalla. Että silleen mä näen, että, että on ehkä helpompaa elää samasta niin kuin kulttuuritaustasta, niin kuin, niin kuin ketkä tulee niin samasta kulttuuritaustasta, niin se elämä on niin kuin helpompaa. Mutta niin kuin Tamara sanoi, että sitä on ollut iät ja ajat ja... ja Ihan, ihan hyvät elämät niilläkin on ollut, niin kuin, että ei, ei sen mm. puoleen, että, mm. että, että tota, mä ajattelen näin, että se on ihan miten ihminen itse sitten sen kokee ja ajattelee. Niin ja kyllä tähän varmaan käy se ihan samalla tavalla se ajatus siitä, että jos on tarvii ihan kauheasti muuttaa ittees, että toinen hyväksyy sut, mm. niin tota onko se sitten susta kiinnostunut vai sit siitä, että minkälaiseksi hän haluaa muuttaa mm. tai pystyy muuttamaan, että et, eihän tota... Jos tulevat toimeen keskenään ja löytävät yhteisen sen sävelen, niin hyvä on. Entä sitten, kun en, mm -mm. äh, vähän siitä asumisesta, siitä, että tullaan, asumistilanne on varmaan just yksi se, että saa neljä seinää ympärilleen ja mm -hmm. äh, katon, katon päälle ja sitten pystyy alkaa, sitten helpompi alkaa myös kouluttautua ja päästä myöskin niinku virallisiin töihin. Mä bongasin THL, oli oma selvitys romanien... Romaniväestön asumistilanteesta, jossa THL kirjoitti, ja mä haluaisin saada teidän mielipiteen tähän, että onko tämä totta, mutta THL sanoi muun muassa, että sitä asumista vaikeuttaa muun muassa se niinku, yhteisön sisäinen syrjintä, jossa muun muassa muuttolupa tarvitaan alueella jo asuvilta romaneilta, ja sitten että riidassa olevien sukujen välillä on väistämisvelvollisuutta. Mutta onko, onko tämä nykypäivää yhä? Mm. No. Miten tämä nyt haluaa tulkita? Mä sanon näin, että esimerkiksi on niin paljon valloilla olevia stereotypioita pääväestön kesken, että monet romanit ajattelevat, että nyt jos muuttaa vaikka naapuriin muutama muukin romani ja, ja toteuttaa sitten vaikka niitä stereotypioita, niin niin, niin, sit se voi myöskin sitten vaikuttaa siihen sun omaakin asumiseen. Leimaa sitä. Just näin. Eli monesti kysytään, se kuuluu hyvin käytöstapoihin, että kysytään, että onko se ok, jos mä muutan vaikka samaa, samaa niin kerrostaloa. Ja, tota, ja sitten esimerkiksi monet perheet tuntee sit toisensa ja tietävät, että okei, okay, että tota, toi voi muuttaa, koska tuolla on vaikka samanlainen arki kuin mulla ja, ja mä tiedän, että ei tässä tule niin mitään sen okay. ongelmia ja sen kummempaa että tota, ne kokemukset esimerkiksi vaikka pyykkituvan käytöstä tai auton autolaajaamisesta tai jotain muuta vastaavaa, niin ne ei ole kivoja sitten, koska aika usein se on sitten romanin sana, sana vastaa sitten vaikka sitten jotain pääväestöedustajaa ja sitten aika usein se romanin sana on, on niin sanotusti tyhjä ääni, että et se kuuluu ihan hyviin käytöstapoihin. Ja sitten toki, on niitä, että sitten jossain suvuilla on sitä riitaa keskenään ja sillä halutaan kunnioittaa sitä, sitä heidän niin kun, omaa tilansa ja, ja väi, niin kun, myöskin, niin että ei tule sit niitä riitatilanteita enempää. Mistä on tällainen laaja avoin kysymys? Mistä te uskotte, että nämä stereotypiat, mistä äsken puhuit, niin johtuu? No varmasti osa pitää myöskin totta kai paikkaansa, ei savua ilman, ilman tulta. Mutta kyllä mä sanon myöskin näin sitten, että no esimerkiksi tällä hetkellä minä asun kerrostalossa, joka ei piletä, ei ainakaan viittä päivää viikossa. Ja tota, mä asun 216-vuotiaan tyttöni kanssa ja mulla on ihan oma parkkiruutu. Mutta tota, sanotaanko näin, että meidän kerrostalossa on vähintään viisi kertaa tota, viikossa pileet ja tota, ihan yö asti ja tota, niin poispäin. Niin että, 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 miten se nyt sanoisi, että niitä löytyy meitä monenlaista asujaa. Mm. Niin ja se, että ehkä se aina sitten jotenkin, että nyt jos kerrostalossa asuu niin kuin romani niin, ja on just ollut se yksi suono kokemus niin kuin tai mä sanoin, ei tulta. Ja sitten se monesti, niin kuin, että no se oli se, se oli se perhe siellä, että se jotenkin niin kuin heti yhdistetään, niin kuin, että joo, onne ne romanit nyt, jotka mm -hmm. metelöi siellä. no on ne, katso, niillä on niin kovat äänet ja niin kuin näin. Ja sitten se voi ollakin ihan yllätys, niin kuin, että ai jaa, nämä elääkin ihan kuin, niinku, tyyliin niin kuin, niin kuin normaalisti. Että ei näillä olekaan mitään, mm -hmm. niin kuin että va, tai vaikka Tamara, että Tamara ei ikinä piletä että hmm. se ei ole nyt Tamara joka, mutta se joku uusi naapuri, joka muuttaa siihen nyt vaikka, et se ei tiedä, että Tamara ei piletä ja siellä piletetään siellä. Niin se voi ajatella, että joo, se on Tamara joka. Niin hmm. ja kyllä mä sanon sitten myöskin, just kun me ollaan yhteisöllisiä, me käydään toistemme luona useasti, sitten kun me ollaan yhdessä – me keskustellaan tosi paljon. Meillä varmasti monesti vähän desimpelikin keskustelussa on. Lapsia on monesti mukana ja niin poispäin. Eli sitten naapurit, jotka eivät ole vaikka tottuneet, että heillä käy niin paljon vieraita sun muuta vastaavaa, niin ajattelet, että no niin, nyt nämä tulee taas ja häiriköi niin sanotusti. Vaikka kyllä mun täytyy sanoa, että ainakin mun tuttava piiri, ja perhepiiri noudattaa ihan yleisiä tämmöisiä sääntöjä, että kymmenen jälkeen ei enää ihan kauheasti piletetä tai, <tai, tai jotain muut vastaavaa, mutta tota, meitä monesti sattuu sitten, että jos Ramona tulee vaikka meille, niin Ramonan kaveritkin saattaa sitten tulla meille, se on muuta vastaavaa ja silloin kun on enemmän ihmisiä, niin ääntä tulee enemmän. Ja sitten kuten sanoit, niin on niin, että on sitten, sanoisitko sä, että kuten sanoit, että tietenkin ei voiman tulta ja sitten on, on mon, monenlaisia eri yksilöitä ja jotkut on ehkä istuu, istuu – näihin stereotypioihin vahvemmin ja sitten myöskin vahvistaa niitä sillä käytöksellään. Uskoisitko, että nämä on sellainen tavallaan äh, kuitenkin romaneistakin vähemmistö, joka sitten – kuitenkin leimaa, leimaa sitä koko väestöä? No kyllä mä sanon näin, että kyllä se romaneistakin on vähemmistö, sit, jotka ei noudata niitä yleisiä sääntöjä ja – semmoinen tietämättömyys. Esimerkiksi semmoinen stereotyyppiä, että romanit sitten valtaa vaikka sen pyykkituvan ja, ja, niin poispäin, ei noudata siellä sitten niitä sääntöjä sun muuta. Me tykätään useimmiten, me tykätään puhtaudesta, me pessään sitä pyykkiä ihan reilusti, ei vaan kerran viikossa, siihen varataan sitä aikaa. Sitten jos sattuu teinejä olemaan talossa, ne pesee erikseen pyykkiin, se sun muuta vastaavaa, sitä käytetään useasti sitä pyykkitupaa. Se ei silti tarkoita sitä, että me halutaan muuttaa sinne pyykkitupaa niin sanotusti, että nämä on näitä yleisimpiä. Ja, ja sitten harvemmin, ei aina, mutta harvemmin äh, romanit käyttää vai yleisiä. Meillä yleensä on autot käytössä. No, sitten saattaa kaksi vieraspaikkaa olla jo täynnä. Ei tietenkään se ole soveliasta ajaa vaikka siihen oven eteen, mutta sitten he ajaa johonkin sinne pihoille sun muuta vastaavaa, mihin se nyt sitten voi jättää ja, ja, kyllä se kiinnittää huomiota. Mm. Et, et siellä on tämmöisiä, ihan varmasti tämmöisiä niin kun, tosi asioita, mihin on kiinnitetty huomioita, mutta se, että onko se nyt sitten häiriköintiä ja onko se nyt sitten semmoista niin ihan lainvastaista touhua, niin se on sitten taas toinen, toinen kysymys. Joo, onko sitten niin, että jos, jos, on mielessä se ajatus siitä, että jos se nyt ja ajaa autoista romania, niin sitten että taas nämä romantaa tai nyt pihaan, vaikka jos olisi Just. suomalainen perhe tulee kylään ja ei ole, ei ole muita parkkipaikkaa, niin jättää, jättää auton pihalle, niin kiinteäksi siihen sitten huomiota Tätä. samalla tavalla. Just, nyt sait, sait ajatuksesta kiinni, Joo. Entä sitten toinen, toinen nosto, sä puhuit, sanoit, että tykkäätte puhtaudesta. Mä oli Duodeckimissa, joka on terveydenhuollon Tieto, tietosivu. Mä ehkä olisin itse, niin en tiedä mikä se on, mutta sanotaan, on tällainen artikkeli romaneissa suomalaisessa terveydenhuollossa, ja siinä mainitaan, että lainauksen, että romanit puolestaan kokevat sairaat ja terveyskeskukset hyvin pelottaviksi, koska romani on niissä yksin ainoana oman etnisen ryhmänsä edustajana pelon ja vierauden tunteita voimistaa tieto siitä, että sairaaloissa on tarttuvia sairauksia, sairastavia ja myös kuolevia potilaita ja siitä, että sairaalat ovat romanien puhtauskäsityksen mukaan äärimmäisen likaisia paikkoja. Niin mitä mieltä te olette tuosta? Hymähditte jo. No, tämä on ehkä varmaan vähän kärjistettyä tekstiä. No joo, me ollaan yhteisöllisiä, Useimmiten, varsinkin sit, jos on jostain vakavasta sairaudesta kysymys, niin me halutaan olla sen omaisen, eikä se tarvitse aina niin omainenkaan olla, että, että tota, halutaan mennä vierailemaan ja, ja kertomaan se, että me ollaan täällä mukana. Ja tota, sitten varsinkin vanhukset kokee varmasti semmoisen, että jos ajattelee, että nyt tämä voi olla kohtalokas sairaalakäynti, niin eivät halua olla siellä yksin. Mm. Että ehkä se on se pelko siinä, että, että saanko joku omainen olla sit siinä hetkessä esimerkiksi mun kanssa ja, ja niin poispäin. Ja varmasti mm, mä sanon näin, että monet tämmöiset isommat sairaalat jo tietää sen, että, että me ollaan yhteisöllisyysiä ja, ja pyrkivät sitten tietenkin vierailuaikojen, ettei muita potilaita häiritä, niin mahdollistamaan sen sen, että siellä saadaan olla ää, tiettyjen sääntöjen mukaisesti. Niin, ja kyllä me pidetään, että ne sairaalat ei ole mitään hirveän niin mielekkäitä paikkoja ja että ne on niin, kuin, niin kuin likaisia, Just, kun siellä on paljon sairaita ihmisiä ja niin kuin näin, että ei mielellään halua sitä nuohoa sitä, sitä, sitä. Mutta että ollaan siellä sitten, jos, jos joku siellä on, niin kyllä me sit halutaan olla niin kun, ja ottaa osaa siihen, niin kun, siihen, että oli ne siitä omaisia tai sitten hyviä ystäviä tai tuttuja, niin tavallaan ottaa osaa siihen niin kun, näyttää. Se on ehkä se, että me halutaan niin kun, näyttää, että hei me ollaan tässä mukana kulkemassa tätä matkaa yhdessä. Entäs, äh, tuossa sanottiin, että niin sairauttavat juuri romanien puhtauskäsitysten mukaan äärimmäisen likaisia paikkoja, niin onko – tässä jotain, onko jokin no, oma käsite nyt. puhtaudesta ja likaisuudesta vai mi, mitä toi hakee? No en mä nyt tiedä, onko mitkään yleiset tilat nyt ihan niin kauhean niin. puhtaita. Niin, kenenkään, mielestä. Niin, kenenkään niin. mielestä. että tota en osaa sanoa. Mua vähän ehkä huvitti vaikka tänä korona-aikana, että piti ihan kauheasti kertoa siitä, että miten pes, pessään kädet. Niin. Jotenkin ehkä itselle se on niin tavanomaista ja, ja – ja semmoista arkea, että ei siitä nyt ihan kauheasti tarvi ohjeistaa. Mutta kyllä se oli taas myöskin semmoinen muistutus, että kaikille se ei ole. Mm. Niin tota, en mä tiedä, onko kaikki, mitkä yleiset paikat nyt niin erikoisen puhtaita. Entäs tota noin, ehkä, ehkä mielenkiintoinen Asia myöskin tästä, että miten meidän, miten meidän kulttuuri tällä hetkellä muuttuu, on se, että me ollaan paljon puhuttu erilaisista nimityksistä. Esimerkiksi, että miltä tavalla eri vähemmistöjä saa kutsua. Että saamelaisilla on ollut paljon keskustelua niin lappalaistermin käytön kanssa siitä, miltä se on saamelaisia kohtaan epäkunnioittaa. Sitten romaneilla on omat, omat termit. Tota, niin valtaväestö varmaan, varmaan usein joko vanhat ihmiset käyttää tottumuksesta tai sitten nuoremmat ihmiset käyttää niin kuin haukkuma, haukkuma, mielessä. Mutta mitä mieltä olet tämmöisistä eri nimityksistä ja vahvistaako niiden, niiden käyttö tavallaan sitä onko se rasismia tai syrjintää, joka on, on, osa nyt ihan ihmisten puhetta ja elämistä? Niin, mä ajattelen sitä, että missä niinku kohtaa ja miten sä sen sanot, että sillä on merkitystä. Että ihan hyvin se joku, jota mä en niin kuin niin Tunne, että jos me jutellaan näin ja se käyttää vaikka sanaa mustalainen, mutta mä näen sen, että se, ei, se ei tee sitä, niin kuin, että se on just vaikka vanhempi ihminen ja se on tottunut sitä käyttää, mutta se juttelee mun kanssa ihan hyvässä hengessä, niin ei se niin mua haittaa. Mutta sitten jos, just se, se tyyli ja asenne ja ehkä se konteksti, missä sitä sit käyttää hmm. niitä eri niin sanotaan, niin se on mun mielestä se. Hmm. Mä olen kerran mennyt avaamaan tyttärelleni pankkiin tiliä ja just oli tämmöinen korona-aika, eli sitten piti soittaa semmoista summeria. Siinä ei nähtävästi päässyt varmaan, kun yksi asiakas kerrallaan ja summeri jäikin sitten auki, kun pankkivirkailija kertoi kollegalle, että no niin, ne mustalaiset on tulossa nyt. Niin kyllä mä nyt sanon, että se kalskahti vähän korviin mm. ja ei ehkä ollut ihan asiakaspalveluhenkistä. Mm. Niin tota... Kyllä se aika ja paikka ja kuka sen sanoo, niin kyllä se ehkä määrittelee sen. Ja, ja jos on kauniimpi nimitys sille, niin miksi, miksi pitää käyttää sitten että toinen voi käsittää sut väärin? Mm. Niinpä. Ja romanit on, on sellainen, joka ei sisällä tällaista negatiivista konnotaatiota. Mm. Joo. Kyllä. Onko se, oletteko te huomanut tuossa asenteiden muutosta viimeisten vuosikymmenten aja, ajalla? Minkälaista kieltä käyttää romaneista? No, enpä oikeastaan. Ehkä nyt niin enää ei välttämättä. Tai sanotaanko tämä, some on tuonut sitten omaan semmosen niin kun, vapauden. Siellähän pystyy kuka vaan puhumaan ihan mitä vaan. Ihan ja uudella. kyllä, ja sanotaanko näin, että siellä on nyt sitten päässyt valloille ja sitten myöskin tämmöiset kaikenlaiset, mitkä on ennen varmasti ei ole ehkä uskallettu niin sanoa ääneen, niin sieltä tulee sitten mielipiteitä yhtä sun toista. Että se ehkä, että jos lukee yhtään jostakin vaikka jotain keskustelupalstaa, mistä, mistä kirjoitetaan romanista, niin, niin tota, saa kyllä ihan masennuksen itselleen aikaiseksi, että enemmän jättää sen kommenttikentän niin lukematta. Mutta okei, että ehkä, vaikka tv ei enää mitään pultti ja tämmöisiä, että tv ei ehkä enää niin käytetä semmoisia vitsejä. En mä osaa muuten ehkä tuohon kommentoida. Onko sitten, mm, joo, se oli jotenkin outoa huomata meiltä jotain, jotain Twitteriä sellaisiin, oli joku mm -hmm. MTVn uutinen, jossa aiheena oli romanit ja mä en muista, mikä, mikä se aihe oli, mutta kun meni ne, sen uutisen Twitter-kommentit läpi, niin olisiko se kuitenkin enemmistö niistä oli jossain määrin halventavia ja mm -hmm. selvästi halventavaa kieltä käyttäviä, että mielenkiintoista, että mitä mahdollisuus Tavallaan, kuten sanoin, niin huudella nimettömästi ilman mitään seuraamuksia sitten päästään valloille. On, on. Ja kyllä mä, mä seuraan TikTokia ja siellä jos katsoo yhtään romanitaustasteen vaikka noita TikTokia, mitä siellä sitten kommentoidaan ihan lapsille tai niin kuin tämmöiselle nuorillekin. Mm. Että ihan varmasti ne vaikuttaa sinne itsetuntoon ja siihen identiteettiin ja, ja tällä tavalla. Ja mitä kaikkea siellä voi saada aikaiseksi niillä sun pahoilla sanoilla? Oli siis, se oli jotenkin järkyttävää, kun mäkin luin, luin niitä kommentteja, niin mä, mä olin oikeasti ihan koska mä en ole, mä en ole, ne ihmiset ei ole tullut mulle niin kuin näin, että mä oon 30 vuotta elänyt niin kuin tässä yhteiskunnassa ja mä oon tavannut vaan tosi kivoja ja mukavia ihmisiä. Ja sitten ne kommentit oli jotain ihan niin kuin, että mä tuli semmoinen, että elänkö mä oikeasti tämmöisessä niin kuin maailmassa, missä nämä ihmiset sitten on niin kuin ollut, että nämä ei ole tullut mua vastaan. Ja sitten muut oli se, että no eikö sä nyt tiedä, että näinhän ne niin kuin ajattelee. Niin mä olin ihan, että no en ole kyllä mm. ajatellut. Että kun ei ollut itsellä ollut niin sitä sellaista kokemusta ja sitten se järkytys siitä, että eikö nämä pongannut mitään hyvää tästä, mm. tästä niin kuin mun kirjoituksesta. Että, että ne pongas, niin kuin, että ne vaan niin kuin, nyt vaan haukkuu ja puhuu niin kuin. ja sitten ne kommentoijat voi oikeasti ollakin ihan niin semmoisessa työssä esimerkiksi, missä tarvii olla ihmisläheinen mm. ja sä oot käynyt siihen koulua monta vuotta sun muuta vastaavaa – ja silti sä ajattelet jostain tuikituntemattomasta tuntemattomasta ihmisestä näin. Meillä on Suomessa kulttuurillisesti aika hassu siinä just, että meillä on aika hyvät – niin kuin tämmönen sosiaalisen ää, etiketin käytöstavat, että miten kohdellaan tuntemattomia ihmisiä – ehkä nu nuorilla se on opittavaa vielä tai olla menty huonompaan suuntaan, mutta silti meillä on aika hyvä semmoinen, että miten annetaan muiden olla omia itseään. Mm. Mutta se sitten, että millä tavalla muista puhutaan, kun ne ei ole siinä paikalla, niin on... Mä luulen, että tämä on yksi syy sille, miksi Suomessa tämä sun kuvailema kokemus on aika yleinen. Että en mä ole koskaan tavallaan suoraan kohdannut mitään vihaa, mm. vaan me sitten mennään kotona jo kommentoimaan mm. ikävästi. Niin toi, toi, on, toi, on has, toi on tosi hassu ja sit herättää paljon kysymyksiä siitä, että mitä tollaselle voi, mitä, mitä tolle voi tehdä, mitä me voidaan yhteiskuntana edetä niin, että näin ei olisi. Niin ja jotenkin sitten mulle niin tuli vain se ajatus, että no et ihminen, joka ei pysty omalla naamalla ja mm. omalla kuvalla niin kuin sanomaa, niin sehän jo kertoo siitä ihmisestä niin kuin jotain. Et se on sitten eri asia, jos joku tulee sanoa sinulle päin naamaa se, mitä se sinusta ajattelee, niin respect. Mutta niin kuin, jos et sä pysty omalla naamalla ja sä oot niin kuin jossain netissä kirjoittelet, niin kyllä mä sit myös lasken heidät oma arvoonsa. Joo, ja tässä kohtaa voi myös sanoa kuuntelijoille sen, että tämä on erityisesti Kansainvälisten sopimusten nojalla, niin se on laitonta esiintyä väärällä nimellä ö, sosiaalisessa mediassa. Niin Kannattaa sitäkin, sitäkin miettiä, vaikka ei välttämättä joudu vastuuseen. Entäs sitten sanoit, että sekin sä, mä on TikTok-selailua. Mä huomasin, kun mä aloitin jossain vaiheessa, selaamaan TikTokia ja ehkä en koukkuun siihen, mutta huomasin, huomasin että tuota noin, sulla on aika paljon myöskin tämmöisiä niinku, romaanitiktok tiktok tekijöitä jotka ottaa, ottaa sitten kommentteja, joita tulee, jos kysytään jotain, yleensä jotain ennakkoluosta kysytään ja, ja, selittää ne asiat. Niin avaan ihan avoimesti. Ja mä oikeasti kuvittelen, että tollainen etenkin, etenkin niinku nuoremmalle yleisölle on sellainen, joka voi tosi tehokkaasti muuttaa niitä ennakkoluuloja, tai murtaa niitä ennakkoluuloja ja muuttaa sitä, missä valossa ihmiset nähdään. Onko teillä tota noin, mm, mä, on TikTokissa joitain noita ja sitten sulla oli Facebookissa, oli joku, oliko joku Maria, Maria Live? Maria. Joo. Mm, m miten te näette ton ja onks, mitkä ton tollasen vaikutukset, mitä vaikutuksia te uskotte, että tollasella voi olla? No toki, mm. Siellä on aina yksilöitä, että tota, riippuu tietenkin aina, miten se yksilö avaa niitä asioita. Ö, kyllä mä oon sitä mieltä, että, että jos ei, niin tietämättömyys on se, mm. Mikä, mm. mikä sitten vahvistaa niitä stereotypeitä, jolta on kuultu ja, ja, ja joku on sitten luullut ja niin poispäin. Tietämättömyys on, ja sitten kun ihminen oppii – niin kuin saa jonkun henkilökohtaisen niin kuin kokemuksen. Hmm. Mä sanon aina näin, monestikin me käydään kouluttamassa esimerkiksi vaikka sosionomiopiskelijoita. Niin mä sanon näin, että kohta se ihminen aina kulttuuri. Mä en oleta, kun, kun tekin tulitte nyt tänne, niin että te halusitte nyt, niin kuin, että no niin, tämä on tämä romaani Tamara tässä näin. Vai ei, että mä oon Tamara ja mä tykkään tämmöisestä, mä teen päivittäin tätä ja niin poispäin. Eli mä oon ihminen. Joo, mä tuun eri taustasta, ja se on osa minua, mutta ennen kaikkea mä haluan ja uskon, että kaikki romanit haluaa, että ne kohdataan yksilöinä ja ihmisenä, ei siinä kulttuurin, niin kuin, kulttuurina. Niin. Ja sitten niin kuin se just, että ne elää siellä sitä tavallista arkea näyttäistä, koska niin kuin osalla ihmisistä voi olla sellaisia ihan niin kuin, että mitä te syötte, missä te syötte. Niin kuin ihan semmoisia, onko teidän jääkaapissa ruokaa. Niin, niin semmoisia arki päivän niin kuin juttuja, niin se on niin kuin hyvä, että niitä avataan ja, ja kerrotaan, että me eletään niin kuin ihan tavallista elämää, vaikka meillä on, vaan, niin kuin vaikka meillä on erilaiset vaatteet. Mm. Niin, mm. Tota, että kyllä mä uskon, että se, se myös murtaa niitä, niitä tota, että näkee, että, että, nämä elää ihan normaalia elämää. Tämä on, kun sanoit, että koht, kohdataan ihmisenä eikä sinä kulttuurina, niin mun on pakko tuoda esille, oli noin tästä tuli nous aika iso iso halo jossain vaiheessa kun julkaistiin toi krimon tutkimus jossa oltiin eroteltu että oli henkirikollisuuden taso kansalaisuus ja vähemmistöryhmissä jossa suomen kansalaiset oli otettu yhteen, yhteen ryhmään ja sitten romanit oli otettu erikseen ja siinä oltiin just korostettu sitä että romanilla se on jo, jo, jokin monikertainen se henki henkirikollisuuden Mä en tiedä, onko toi nyt tekijä vai niinku uhri, uhriasemassa oleva, mutta kuitenkin, koska se vähemmistö on niin pieni, niin se silti tarkoitti jotain kahta romani, romania vuodessa, mikä välttämättä on sitten... Oli paljon keskustelua siitä, että onko toi, mistä syistä romanit on tuossa kohtaa eroteltu suomalaisesta väestöstä, vaikka romanit kuuluu suomalaiseen väestöön, ja sitten, että onko tollainen järkevää ja... Onko, se niin kuin, onko, ne tavallaan tarkoitusperät siinä neutraaleja tai positiivisia, että tutkitaan näitä eri, erilaisuuksia vai onko se tahalteen tavallaan raamitettu tommoseen, tommoseen asetelmaan. Mutta te va, kun nämä julkaistiin? Ja... No. En muista, mutta kun mä nyt sanon, että tässä on niin haluttu myöskin sitten taas jälleen kerran kärjistää niitä stereotypioita ja, ja tota, ei ehkä sitten ole osattu varmaan myöskään just kertoa siinä niin, että tarkoittaa nyt sitten vaikka kahta romania siinä ja siinä suhteessa. Ja, en mä tiedä. Esimerkiksi lehdet ja tämmöiset, nehän myy sillä, että saadaan joku raflaava otsikko sinne ja, ja aina ne tarkoitusperät ei ole niin hyvä suopasia sitten, että tota, siellä voidaan sitten vähän miettiä, että onko tämän, tämän otsikon tai tämän julkaisun tarkoituksena ollut saada enemmän huomiota vai onko se todenperäisyys ollut siellä sitten niin kuin niin vahva. Ja aina just, just kun tuo otsikot myy niillä, niillä otsikoilla, niin aina kun tulee niin kuin joku tällainen, että tapahtuu joku, on se sitten eh, pommi-isku, on se sitten, että joku... Eh, se jossakin, niin siellähän on aina joku sellainen, että, että joku että se oli tällainen ja se oli tällainen. Sitten ne onkin ihan yllättyneet, että se olikin valtaväestö. Miten, se, miten tässä mm -hmm. nyt näin kävi? Et se halutaan aina jotenkin niin kuin nostaa niin kuin ensiksi, niin että et siellä olisi ollutkin niin kuin joku, joku eri kuin valtaväestö. Niin mm -hmm. Että se nostetaan aina silleen ja sitten siitä kirjoitetaankin ihan näin vähän, kun se ei ollutkaan... Niin kuin, että se oli kiva valtaväestön tyyppi, joka teki sen. Että et jotenkin aina halutaan niinku musta maalata tai jotenkin... niinku ja, ja just aina käytetään, niinku että noissakin, jos kirjoitetaan joku uutinen, että joku on jonkun tehnyt, siellä aina niin mainitaan se romanitaustainen. Ei, ei, sitä tarvitsisi, niin miksi mm. se tarvitsee niin kirjoittaa niin, että, että se oli romanitaustainen. Niin Kyllä. Entä sitten, mm. Viel, vielä tuosta ehkä, ehkä samasta, samasta aiheesta, tekin, tekin tieditte sekin kautta taloustutkimuksella tutkimuksen siitä, että miten työnantajat suhtautuu, mm, suhtautuu romanityönhakijoihin. Uskotteko te, että niin kuin romaneista ja romaniväestöön kohdistuvia tutkimuksia tehdään tarpeeksi, vai onko tämä sellainen asia, missä meillä on ehkä, ehkä osittain sen takia, että ei ole niin paljon? vielä korkeasti kouluttautuneita romaneja, jotka sitten olisi kiinnostuneita tutkimaan tätä. Niin voiko se olla joku tällainen syy vai tehdäänkö tarpeeksi tutkimusta ja uskotteko, että tässä olisi meillä petraamisen varaa? Ihan varmasti on ja, ja tota, on ollut THL ja siitä seuraavien kanssa vähän tämmöisiä neuvotteluita ja, ja rompo. Kolmonenhan, eli romanipoliittinen ohjelmahan nyt on nyt on julkaistu ja ihan sitä kautta varmasti taas – tullaan tehty, teht, tekemään tutkimuksia ja se on totta. Ei ole tarpeeksi varmasti ollut romaneita mm, korkeakoulutettuja, – että voisi olla niissä tutkimuksissa mukana, koska pelkästään ulkopuolelta sitä tutkimusta ei voida tehdä. Se ei ole ehkä niin silloin toimivaa, mutta tota, kyllä Eikä sitä… tiedä, mitä tutkia. Just näin, just näin. <laughs> mutta tota, esimerkiksi Marko Stenroos. THL-edustaja ihan varmasti lähtee asioita viemään eteenpäin ja, ja opetushallitus on jonkun näköisiä tutkimuksia tehnyt. Ne aina tietenkin aina sitten on milloin koulutukseen, milloin mihinkin sitten niin pohjautuvia, että, että tota, ne ei aina ole sitten välttämättä just siihen omaa intressiin tai jonkun toisen intressiin käypiä, mutta kyllä niitä, niitä tota, on tulossa ihan varmasti. Onko sitten Mm, kun puhuttiin, Ollaan puhuttu siitä, että mikä on tavallaan, millä tavalla suomalainen yhteiskunta ja suomalainen kulttuuri ja romanaisten kulttuuri saattaa erota toisistaan. Ja sitten vaikka tässä, että ei niin, että saadaan tämä meidän, meidän kaikkien yhteinen yhteiskunta pyörimään, pyörimään paremmin kuitenkaan tavallaan vaatimatta, että jotkut luovuvat kokonaan omasta kulttuuristaan. Ja tämä on kuitenkin sellainen, Asia, minkä kanssa meillä on ollut tässä nyt, selvästikin meillä on ongelmia sen kanssa, koska me ei ole saatu sitä vielä toimimaan. Mutta miten te näette, että se vastuunjako menee? Että missä määrin se on vaikka valtion vastuu ottaa koppi siitä, että koetaan kehittää, kehittää järjestelmää, tehdä tutkimuksia, että saadaan romanien asema? paremmaksi suomalaisessa yhteiskunnassa? Missä määrin se on suomalaisen valtaväestön edustajan vastuu, tavallaan rikkoa omia ennakkoluuloja ja niin sitten missä määrin se on romaniväestön edustajan vastuu? No kyllä, mä ajattelen näin, että, että tota, se, että päästään yhteisymmärrykseen, niin siihen tarvitaan aina kaikkia osapuolia. Mm. Ei voi olla vain, yksi, niin kuin, että yksi osapuoli tekee jotakin ja, ja tulee vastaan ja niin poispäin. Ja me ollaan täällä kaikki toinen toisiltamme oppimassa. mitä valmista semmoista ohjelmaa mullakaan ei ole antaa, mutta tota, oltaisiin vähän avoimempia. Puolin sekä toisin oltaisiin niin kuin vähän avoimempia. Valtiohan toki yrittää antaa siihen lain mukaan esimerkiksi yhdenvertaiset niin kuin pykälät ja toimimut, mutta miten ne menee sitten niin kuin siitä seuraavaksi, seuraavat askeleet, miten me otetaan ne haltuun ja tiedetään niistä ja halutaan toimia, niin se on sitten aika paljon aina semmoisten organisaatioiden ja yksilöihmisten vastuulla. Niin totta siihen avoimuutta. Niin ja semmoista, niin kuin, että annetaan uusi mahdollisuus, koska nyt esimerkiksi niin kuin romanitkin, jotka on vaikka kokenut sitä, että ei saa töitä. Jos ne jättää sen siihen, että aha, nämä on kaikki samanlaisia, sitten ne ei koskaan menis eteenpäin. Että mä ajattelen, niin kuin, että, just niin kuin, että ne kaikkien, niin kaikki osapuolet, että antaa aina uusi mahdollisuus, että, että vaikka niin kuin se joku romani olisi toiminut väärin, niin antaa sille toiselle mahdollisuuden, niin kuin, että jos se toimisikin oikein. Mm -hmm. Ja sitten myös niin romaneetin kohdalla, että jos se yksi, yksi valtaväestön ihminen on toiminut väärin, niin okei, se, se on ollut se. Ja sitten antaa, niin kuin, että kyllä mä näen, että se uuden mahdollisuuden antaminen kaikkien kesken, niin se on se, niin kuin, myös se avain siihen, että, että asiat menisivät eteenpäin. Että. Joo, kun mä näen esimerkiksi just tuossa työllistämisessä, Semmoisen, että eihän me, niin vaikka sitä työantajapoolia alkaa olla sen takia laitettu kasaan, että nyt joku palkkaa romanin esimerkiksi. Mm. Ei, vaan että siellä tunnistetaan niin se, se taito sieltä. Niinpä. Ja esimerkiksi työvoimapula-aloissa, että jos sulle ei ole työntekijöitä ja siellä on taitava tyyppi, niin tietenkin mun järjellä sä otat sen. Etkä kato, että mistä, mistä taustasta se tulee. Niin, tota, nämä on ehkä semmoisia ihan maalaisjärkiä asioita. Niin ja tämä työvoimapuulihan on myöskin, se ei, ole, se ei yritä niin kuin olla positiivista syrjintää, että palkkaa mieluummin romani, vaan se vaan varmistaa, että hei me ollaan kaikki tässä meidän oman taidon perusteella Just. samalla neutraalilla tasolla Just. toistemme kanssa. Just näin ja ää, niin kuin esimerkiksi pääkaupunkiseudulla meillähän on valinnanvaraa. Vaikka meilläkin romanitaustaisille niin kuin etsii niitä työpaikkoja useimmista paikoista. Mutta sitten kun mennään vähän kauemmaksi esimerkiksi, niin sitä valin, valinnanvaraa ei välttämättä ole niin paljon. Ja kuvitellaan, että jos sulla on vaikka joku vanhain koti ja sinne on just romanitaustainen nyt sit hakemassa. Ja sä et sitten vaan sitä sen takia, kun tota, se on romanitaustainen. Niin sitten ne vanhukset esimerkiksi jää sinne pulaan. Mm. Että tota, vähän avarakatseisuutta. Niin ja sitten myöskin... Ehkä tässä yhteiskunnassa, jossa me ollaan, niin kuten sanoitte, niin just, että olisi avoimempi. Just, että jos on ollut ikävä, ikävä kohtaaminen niin ihan sama minkä, minkä vähemmistön tai valtaväestön edustajan kanssa, niin pystyisi yrittämään edetä siitä. Ja katsoa pikemminkin, kun kohtaa uusia ihmisiä, huom, ihmisiä, kun kohtaa uusia kanssakulkijoita täällä, niin kohtaisi ne aina avoimin mielin ja positiivisella oletuksella. Ei ole mitään syytä olla negatiivinen oletus jostain ihmisestä ensimmäisellä kerralla, kun on kohtaamassa. On ja niin kuin se, että ei se yksi kokemus, ei se kaksi kokemus, ei kolmaskaan, ei se neljäskään kokemus anna sulle sitä kokonaiskuvaa esimerkiksi vaikka ramonasta mm. eh, että tota, niin kuin, että Koko, koko romani on sitten tämmöinen, että mä oon nyt nähnyt Ramonaa neljä mm. kertaa, niin koko romaniyhteisö on tämmöinen. Ei sekään, vaikka me entäs nyt kahville tässä viisi kertaa, niin mä en voi kertoa, että kaikki pääväestöedustajat on sitten samanlaisia. Et jokainen on se yksilö. Mm. Mm. Mutta just niistä niin ku, kokemuksista, että kun kumpikin on ajatellut niin itse ja se vastapuoli on ajatellut, että hei, että, että puhtaalta pöydältä, niin niistä on syntynyt siis semmoisia niin ystävyyssuhteita, jotka kantaa vieläkin. Mm. kun tavallaan kummallakin on ollut se avoin niin ku, mieli että meillä on kavereita, jotka on ihan niin kuin valtaväestöstä mm -hmm. tai sitten tulee just eri niin, kuin, niin kuin että kun on ollut se ajatus, että hei, mä kohtaan tämän ihmisen ja, ja haluan tutustua tähän, niin ne on, niistä on tullut elinikäisiä ystäviä. ehkä vielä... Sulla. Uh, mulla, mulla, on sellainen kysymys, että... Um, Erityisesti meillä tässä parikymmentä vuotta on ollut pitkä jatkuva keskustelu, jossa on yritetty sitä selvittää, että miten meidän äh, sukupuoliroolit ja sukupuolten välinen, äh, niin kuin, mitkä vastuut, minkälaiset vapaudet ja millä tavalla tasa-arvo näissä täyttyy äh, ja mitä, mitä toi sisältää. Niin miten, miten te näette sen, että ähm, vaikuttaa siltä, että romaniyhteisössä on selkeästi äh, on naisen rooli ja miehen rooli? Niin voisitteko kuvailla sitä, että mitä, mitä ne sisältää äh, ja miten, miten siinä esimerkiksi vaikka perheunitissa se yhteispeli toimii? Tämä on tietysti tosi laaja kysymys, mutta jos voi jostain niin aloittaa. No on ja kaikki perheet on erilaisia. Mutta tässäkin voi myös palata taas sinne niin kuin aikojen alkuun, kun eh, miehet on tehnyt töitä ja naiset on hoitanut perhettä ihan mm. valtaväestön niin kuin, suhteen kun sitten, niin kuin sitten meilläkin. Eli se lähtee sieltä, että et miesten on vaan ehkä se elämän on ollut, silloin ei ollut niin helppoa niin kuin naisten mennä töihin ja niin kuin näin, että se, on, se on kaatunut enempi sinne, että naiset huolehtii lapsista ja kodista ja miehet sitten tuo sen leivän niin kuin pöytään. Ja, ja tota, Mutta nyt niin kuin, kun ollaan niin kuin yhteiskunnassa menty niin kuin joka suunnassa eteenpäin, elikkä Naiset kouluttautuu, mm. naiset luo uraa, tekee töitä ja niin kuin näin. Niin myös sitä kautta nämä on myös niin kuin, että no, naiset ei vaan pelkästään hoida lapsia kotona. Mm. Eli se, se sama malli on niin kuin tullut myös niin kuin meille, että meilläkin naiset käy töissä. Totta, ne huolehtii ehkä vähän enempi siitä, siitä kodin niin kuin siisteydestä ja niin kuin näin. Mutta esimerkiksi niin kuin lapsista, niin kyllähän se vastuu on niin kuin molemmilla. Ja ehkä mä ajattelen, että että niin kuin miehillä ylipäätänsä niin kuin se ehkä semmoinen niin kuin vastuu siitä, että onko meillä kaikkea ja että, niin kuin, että huolehtii siitä perheestä, että et en näe enää niin, niin semmoisia niin kuin eroja. Niin, kuin. Niin, en mä tiedä. Toi, en mä ehkä laittaisi mikään semmoisiin lokeroihin, että mies tekee vaan tätä tai nainen tekee tätä, Mä oon nähnyt semmoisen perhemallin. Mulla on äiti käynyt esimerkiksi vaikka Tampereella asti, Helsingissä vielä asuttiin, Tampereella asti kävi töissä. Ja silloinhan niin kuin toinen vanhin hois kotona sillä aikaa niin kuin lapsia. Tota, Mutta silti esimerkiksi huolehtinut, niin kuin mun on isä ollut, joka on silti huolehtinut myöskin, niin kuin tehnyt sen oman osansa, vaikka siitä, että kotiin tulee sitä leipää. Mm. Mutta tota... Sitten monesti esimerkiksi varsinkin niin kun naiset on aika vahvoja ja, ja, ja niin kun lähtevät sitten kouluttautumaan – ja uskaltautuvat ehkä enemmän sitten lähteä sieltä kodin, kodin ulkopuolelta etenemään periaatteessa. Mutta sitten kumminkin miehillä on semmoinen tietynlainen autoriteetti mm. vaikka sitten siinä lapsien kasvat, kasvatuksessa. Että kyllähän se menee niin kun aika käsi kädessä, Et en nyt osaa oikein ehkä sillä tavalla lokeroida sitä – Tietenkin nai, niin kuin ehkä semmoisen romaninaisen niin semmoinen, mitä niin kuin, niin kuin arvostaa, niin on toki se, että koti on kaunis ja se on puhdas ja, ja on hyvää ruokaa ja, ja semmoisia aika perinteisiä asioita niin kuin naisille. Ja se on jotenkin niin kuin luontevaa. Se ei ole sellaista, niin kuin, että, että, että voi nyt mun täytyy vaan mm. tehdä näin, vaan mm. se on niin luontevaa se, että, että se nainen niin – huolehtii siitä kodista ja tekee ruokaa ja onhan niitäkin miehiä, jotka tekee ruokaa ja monesti sitten miehi tekee vielä parempaa ruokaa no. kuin naiset, mutta, mutta tota, se on niin kuin myös niin kuin luontevaa, niin kuin, että siinä ei ole semmoista niin pakottamista. Kun sanoit, hyvä vastaus jo kiitos. Todella. Mun huushollissa isä on aina laittanut ruokaa. laittako Laittaako parempaa ruokaa? Ei äiti osaa laittaa ruokaa. No, lämmittää Eineksen. Sori, äiti. Ja meidän pitää leikata sen sille. Vähän liipota. Niin kuin jokaisessa perheessä, niin se on, kaikki asiat keskustellaan, mm. ne mennään omien vahvuuksien mukaan. Se, se mitä mä ehkä enemmän hain tuossa oli, että niin kuin, niin kuin mä jo ää, aikaisemmin vähän kyselin, oli, se on vähän typerästi asetettu, mutta että jotkut voi nähdä ää, vapauden rajoittamisen. Et esimerkiksi teillä on ää, pukeutumiseen liittyvät selkeät. Kulttuuripiirteet. Ja se, että on selkeät sukupuoliroolit, ne on niin. selkeämmät kuin niin. ehkä mitä on valtaväestöä tällä hetkellä. Että on ehkä pitänyt vahvemmin kiinni niistä perinteistä. Niin mun mielestä vasta sitä tosi kivasti siinä, että ne on positiivisia nämä. Kyllä. Et, ja me, me niin kuin nähdään se ihan samalla tavalla. Et se, että on jotkut raamit sille toiminnalle, tekee siitä helpompaa, koska tarvii vähemmän ö, jokaisen parin itse niitä keskustella läpi. Tämä on tosi, niin kuin, Mitä on vaikka selkeämpi suhdemalli, niin sitä vähemmän tulee ö, avioeroja. Kun sitten, jos aina joudutaan ne keskustella, jokainen asia läpi. Tietysti ruoan mutta ne on, ne on suhteellisen helppoja. Tykkää, että sä laittaa ruokaa. Ja siitä, että, mutta jos jokainen asia on tuommoinen, niin sit on vaan niin paljon keskusteltavaa, että siitä ei välttämättä pääse yli. <lain> oliko, oliko sulla tuo sukupuolirooleihin jotain? No ei mulla oikeastaan, mutta jotenkin miten mä nyt sanoisin, Me harvemmin niinku puhutaan, tai niinku jotenkin tuntuu, että, et varsinkin niinku tässä ajassa niinku hirveästi se vapaus, vapaus, vapaus on niinku tosi tärkeä varmasti on asioita, missä se onkin, mutta Musta tuntuu, että romanin yhteisö ei ehkä koe itse sitten silleen, että, että, nyt mua rajoitetaan tuossa tai mulle ei ole tässä tai to, tällä tavalla että tota, ehkä iteltä se sitten vähän tuntuu niin oudolta, että ai, mä en saisi vaikka niin laittaa ruokaa, että ok. Saatteko niinku kiinni siitä ajatuksesta? Mä joskus tein semmoisen nopean, mä oltiin käymässä Pohjanmaalla Katjan vohvelikahvilassa tuolta tu, – Kauhajoelta. Niin, kauheilta. Ja tota, hän on siis perustanut tämmöisen oman vohvelikahvilan ja, ja ja sitten tuota, tein siitä nopeasti vaan semmoisen videon, jossa kysyin, että no, et milloin olet perustanut ja on käykö paljon porukkaa sun muut vastaavaa. Ja sitten sieltä tuli kommenteissa pääväestö edustaa, että joo, mäkin kävin syömässä, niin tosi hyvä vohveli, mutta toi, esimerkiksi toi sun vaatetus. Niin sitten mä oon niin kuin jotenkin, musta tuntuu niin kuin, että, että Kaikkia muita haittaa ne asiat, mitä meitä me mm. ei niinku haittaa. Tai me ei osata välttämättä niinku ajatella, että ai, pitäisikö tämä olla jollakin tavalla niinku eri tavalla. Mm. Niin tota, tuli vaan tälleen nyt mieleen. Ja silti me niinku just toi, että... Et, et, Voitko puhua vähän lämpöntä Että kun ajattelee just sitä, että et ei voi tehdä jotain ja sit niinku, niin kuin, että jos on vaikka päiväkodissa töissä, niin sitten on ihan silleen, että miten niin voi olla tuolla hameella. Niin mm. Mutta jos mulla itellä on sellainen hame, joka ei haittaa, että siihen menee vaikka maalia tai mä menen metsäretkelle ja niin näin, niin mitä sitten? Eihän, kukaan kysy, että hey, onko sun nyt joku Tommi Hilkerin joku mm. neulet, arvaa jos sille tapahtuu jotain tyyliin. Niin kun, sehän on oma asia niin kuin sitten, että jos sä oot päättänyt mennä sillä sun vaatetuksella johonkin, niin sullahan on se ajatus myös niin kuin valtaväestön edustajana, että jos mä menen lastentarhaan, niin en mä ehkä laita sinne jotain mun parhaimpia, mm. jotain niin kuin kalliita vaatteita, koska niille voi tapahtua jotain. ni niin sama asia meilläkin, niin kuin että, että, jos mä itse koen, että mä pystyn näillä kävelemään tuolla kaupungilla, niin eihän se ole sen toisen jalattu kipeäksi siitä, kun minä kävelen. Oliko Oliko tämä Katja Vohveli-ravintola tai Vohveli-kahvila? Katja, Katja on siis äh, romani. Joo, <coughs> ja tuttu Suomi-leipoo-ohjelmasta. Tota... Niin, shout out sinne <coughs> ja, <coughs> ja Vohveli-kahvilalle myös. Kyllä. Mutta jos palataan ihan siihen, mistä me, mist me aloitettiin, puhuttiin työllisyydestä, sellainen, mitä mä vähän, vähän mietin, oli, että onko sitten, jos työnantajien asenteet on ennakkoluuloisia romaneita kohtaan, niin onko tätä, onko romanien äh, piirissä sitten yrittäjyys no, niin kuin tyypillistä, jolla sitten, ja onko se yrittäjyys lähinnä, voisiko se olla niin kuin sellaista, että tarjotaan, tarjotaan nyt muille romaneille töitä, jos nämä valtaväestön työnantajat ei anna? Eh, no, no, just vaikka Katjan vohvelikahvilat mm. on, on, hyvä esimerkki tässä ja, ja, työllistää siis romanitaustaisia siellä, siellä Kauhajoella. Eh, onhan sitä yrittäjyyttä ollut jo aikaisemminkin – Esimerkiksi justi vaikka niin kuin autoalalla, ja se on esimerkiksi yksi hyvä esimerkki. Meillä oli yksi opiskelija, joka opiskeli tätä autoalaa, ja hän ei päässyt millään työharjoitteluun justiin automyyjäksi. Ja se on mm. yksi pakollinen tämmöinen niin kuin näyttö, että monet miehet varsinkin harrastaa tätä, että heillä on tämmöisiä autofirmoja niin kuin pystyssä ja, ja autonpesufirmoja pystyssä ja sillä tavalla että miksei sitä voi harkita ja, ja tota, kellä siihen vaan sit riittää tarpeeksi paljon niin innostusta ja, ja myöskin uskallusta tänä päivänä. Tämä taloustilanne hmm. Suomessa on mitä on, niin hmm. tota, se vaatii myöskin sitten aina vähän, vähän rohkeutta. Totta. Entä noin ehkä ihan loppuun olisi kiva myöskin, myöskin kuuntelijoille sen verran, että mitä, mitä tavallaan te puhutte näistä, olisi ne amk Treenit, mitä joo. teillä on. Mitä, mitä kaikkia palveluita teillä on ja mit, mit, mitä teidän toiminnasta voi vaikka Romani saada irti? No joo, meillä on just niitä aloituskeskusteluita, eli katsotaan mitä sillä hetkellä esimerkiksi on jatku, jatkuvassa haussa, mitä ammattialoja – tai rekrykoulutuksissa tai oppisopimuspaikkoja. Se on yksi meidän tämmöinen palvelu. Sitten meillä on tehtäväpajat, ne on useimmiten aina tiistaisin. Eli jos on jotain näyttösuunnitelmia tai sen kirjoittamista tai jotain muuta vastaavaa, niin joku meistä täällä on aina sitten mukana. Se on ehkä enemmänkin vähän tämmöistä vertaistukea. Opiskelijat tulee keskenään sitten tänne näin aina ja, ja tekevät keskenään niitä tehtäviä. Toimii myös etänä. Ja toimii toki to, tosi etänä. Ja sitten on pääsykoetreenejä, eli siellä siis ihan pääsykokeisiin harjoitellaan. Ja, ja sitten meillä oli myöskin tämmöisiä matikkapajoja, eli vaikka lääkelaskuja tentattiin siellä ja niin poispäin. Ja sitten meillä on myöskin tämmöinen mm, lisenssi, eli Annetaan lisenssi, jos haluat niin kuin ammattikorkeeseen, että pääset myöskin itse harjoittelemaan niitä. Mm. Ja toki kyllä tämä työantajapooli sitten myöskin meidän opiskelijoille on semmoinen. Eli sieltä on helppo sitten katsoa, että ok, mm. mä haen tonne ihan vaikka harjoittelua, että mä tiedän, että mut, muuhun suhtaudutaan siellä neutraalisti. Niin tota, se on myöskin tämmöinen palvelu, mikä, mikä, mitä me tarjotaan. Mm. Ja se on tuottanut myös tulosta. Mm. Että esimerkiksi mun serkku tuolla Lapissa just... Kemissä asuu, niin hän sai sitten sitä kautta työpaikan, että kun siellä oli työntäpuoliin niin ilmoittautunut Torniossa tällainen työnantaja, niin sitten pääsi sinne töihin. Sitten meillä on meidän opiskelijoille WhatsApp-ryhmät, missä on tosiaan muut opiskelijat, eli siellä on sitten sitä vertaistukea, mutta sitten siellä on meidän just opinto-ohjaajat ja opettaja ja sun muita siellä, eli saa aika nopeasti vastauksia kysymyksiinkin. Mm. Onkohan meillä vielä jotain muuta? No kyllä me aika pitkälle ollaan käytettävissä ihan tämmöisiin opiskeluihin liittyvissä asioissa. Yep. Ja ketkä vaan opiskelijat ja sitten myöskin äh, opiskelupaikkoihin hakevat äh, ruomenitaustaiset voi kyllä. näitä joo. käyttää. Ja varmasti riippumatta on, että onko just, voi varmaan käyttää myös niin kuin lukio tehtäviin tai amistehtäviin. Joo, kyllä. Joo, joo. joo. Ja sitten niin kuin, niin kuin, että se ei ole sit niin rajattuakaan, että sitten jotkut niin kuin, saattaa puhua, elämästä siinä samalla, kun tehdään koulutehtäviä. Että se, on, se, on, se on myös semmoista tukea, mistä siellä sinne arkeen. Hmm. Ja se on var, varmasti, varmaan ei, ei ole se, se kärki, miltä mutta se on varmaan yksin asioita, joilla voi olla myös suurin, suurimpia vaikutuksia. Joo, kyllä mä sanon näin, että mm, aina kun joku ihminen, jolla ei ole esimerkiksi ollut aikaisempaa vaikka ammattikoulua niin tai niin kuin ei ole ammattia, aikaisempaa ammattia, ja, ja kuka lähtee niin kuin opiskelemaan, niin kyllä se on tosi niin kuin iso askel sitten niin kuin sit omasta sen hetkisestä arjestaan, ja, ja siihen pääsee kiinni sillä tavalla siihen omaa niin vaikuttamaan siihen omaa elämäänsä ja sillä tavalla yhteiskuntaa, ja, ja monesti sitten varmaan myöskin koko perhe-elämää, niin kyllä ne on yksi ja semmoisia niin tämän, tämän työn suolaa, mistä tota ja, ja, sitten kun tulee ensimmäisiä vaikka, vaikka numeroita jostakin ja useimmiten öö, se opiskelija-identiteetti on niin alhainen, kun aloitetaan, niin luullaan, että ei noin mä pärjää missään mm -hmm. ja sitten sieltä tuleekin ihan, ihan hyviä arvosanoja, niin ollaakin on ihan, että hei mä sain tällaisen, mm -hmm. niin tota, kyllä ne on aina semmoisia, niin mistä, mistä, saa sit sitä voimaa. Onko teillä... Me aina yleensä lopussa kysytään kaikilta vierailta yleistä ohjetta elämään, niin onko teillä heittää jotain? No ehkä tässä on tullut ää, tässä keskusteluissa jo noin, että ollaan avoimin mieli ja opitaan toinen toisiltamme ja ei kohdata ketään kulttuurista, vaan kohdataan se yksilö. Jos mä saan heittää tähän päälle vielä sen, että ää, pitää uskaltaa heittää kysyä semmoisia tyhmiä kysymyksiä Jopa sillä riskillä, että joku siitä loukkaantuu, koska jos ei kysy semmoisia tyhmiä kysymyksiä, niin sitten ei koskaan voi mitään oppia. Ylään. Me ei paljon muuta kysytä kuin tyhmiä kysymyksiä, <tos> mutta <tos> joo, kiitos tästä. Kiitos. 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 niin. toi oli todella, todella hyvä. Aivan, aivan upeeta. <coughs> okay.